Näitkö ojit? Ponkkare vai noktore? Ponkkare. Jos me laitetaan pipoon, niin sitten villapaidassa ei mahu pää läpi. Niin. Niin, Nuuttikin sanoo tuolla, että häly. Siis me ruokapöydästä heijastuu ihan jäätävä valo tähän mun kasvoihin. Tää on mun valokeila. Tänään on pitkästä aikaa ihan normaali päivä. Me ollaan oltu aika paljon kipeänä nyt ennen pääsiäistä. Me oltiin reilu viikko koko porukka kipeänä. Ensin oli semmoista ihme 24H kestävää mahatautia ja sit tultiin kaikki flunssaan. Mulla on oikeastaan maaliskuun niin kuin loppupuoli mennyt ihan kokonaan vihkoon. Mä tiesin, että nyt pääsiäisen jälkeen, kun tulee tää eka arkipäivä, niin minua alkaa ahdistaa ihan hirveästi se, että miten paljon mulla on asioita tekemättä. Joten tänään, kun meillä on Nuutin 4-kuukautisneuvola tuossa iltapäivällä, niin mä ajattelin tämän aamupäivän käyttää nyt siihen, että mä ensin järjestelen mun pään, että mitä kaikkea mulla on tekemättä, mä priorisoin asiat ja yksi asia kerrallaan lähdetään nyt tähän arkeen. Sano moi Nuutti! Moi! Netflixistä Chess Tablein taustalle, koska kokeilen tämmöstä meat, plant-based meat bolognese tänään. Pistetään testiin. Tää pitäis vaan lämmittää kattilassa ja siis tää on tämmönen ikään kuin kastike pussissa. Mä ajattelin, että mä syön tän jonkun pastan tai spagetin kanssa. Katsotaan, mitä tulee. Hyvin tomaattista. Tää on niinku bolognese kastike. Ihan jeppis. Se oli siis vaan 3 minuuttia kattilassa. Niin. Onko porkkanaa? Joo. Joo, sinä sanot sinä. Yes. Me aloitettiin viikko sitten kiinteet. Nuutti on nyt 4 kuukautta vanha, niin saatiin neuvolasta ja viimeksi vihreitä valoja, että aloittakaa vaan sitten kiinteet heti, kun siltä tuntuu. Niin aloiteltiin ja kyllähän tää porkkanaa niinku yhden päivän maisteli. Mut sen jälkeen hän on niinku syönyt. Ai niin, ja meillä oli ne ristiäisetkin tässä välissä. Viime vlogissa ei ollut pojalla nimeä. Nyt on. Hän on Nuutti. Hei, pikku Nuutti! Jao!
paistuuko aurinko kovasti. Kärkky röyttäsy. Tuleeko sieltä jotain muutakin? Nutti nukahti nytten. Toivon nyt, että hän pysyisi unessa. Meillä on ollut semmoset 4 kuukauden hulinat nyt menossa ja se tarkoittaa sitä, että vauvalla on semmoinen kehitysvaihe, missä esimerkiksi siihen syvän unen vaiheeseen pääseminen on paljon vaikeampaa. Kun se alkoi, niin me aluksessa tajuttu, että mistä on kyse, että Nutti vaan niinku kitisi ja heräili koko ajan ja jotenkin vaunuihin niin ei rauhoittunut yhtään, vaan se aina mielipuolisia raivareita sai, kunnes sitten Mannerheimin lastensuojelu Liinan sivuilta luin, että no niin, tämähän se oli, tämä vaihe. On hirveän kuluttavaa yhtäkkiä vaihtaa se oma arkirytmi sellaisesta, että kun vauva on nukkunut rauhallisesti 3 tuntia siihen, että sä hyppäät laittaa tutin suuhun 5-10 minuutin välein tunnin ajan. Se kans osaltaan tuossa juhlien jälkeen väsyneenä niin vei sit yhtäkkiä voimia, kun tuntui, että ei saa semmoista omaa hetkeä. Kun siihen tottu, mä esimerkiksi käytin paljon kantoliinaa apuna, että Nutti niin kun nukahti siihen. Tai sitten jos hän ei nukuttanut, vaan oli vaan semmoinen niin kun väsynyt, vähän kitisi, niin sitten mä saatoin pitää sitä kantoliinassa pitkiäkin aikoja silleen, että hän on niinku sylissä ja lähellä ja sitten on huuti yhdessä. Usein hän sitten siihen nukahtikin. Todellisuudessa, kun pienen vauvan kanssa etenkin tulee tämmönen joku vaihe, niin siinä kohtaa se ei helpota lainkaan se ajatus, että kyllä tää jossain vaiheessa loppuu. Siihen tarvii just sinä hetkenä jonkunlaista apua. Ja mulle se apu oli, että mä sain, muutin tuohon kantoliinaan ja pystyin tekemään asioita ja Nutti rauhoittui siihen. Ja nyt hän nukkuu. On nukkunut jo hetken ihan rauhassa. Katsotaan tuossa tunnin kohdalla, että hän varmaan sitten herää. Se on yleensä 45 minuuttia tunti, minkä hän pystyy nukkuu aluksi. Nyt pitää käydä vähän auttamassa. Mutta mä yritän nyt tehdä näitä mun tekemättömiä asioita. Toivottavasti pystyn keskittymään. Juttelet täällä. Sait sä nyt vähän aikaa nukuttua. 1,5 tuntia täyttä taistelua. Kuka siellä? Ai Nutti. Lähetänkö neuvolla? Isi tulee kohta. Oli kyllä taas ihan siis oikeasti työn takana toi keskittyminen. Ensinnäkin mä en kuvannut nyt jokaista kertaa, kun mä kävin laittamassa tutin suuhun ja hyssyttelemässä uneen.
herra nuuttimiehen. Mutta siis mulla on kans nyt ollut päänsärkyä. Ja niin hankala keskittyä, kun on koko ajan sellaisia keskeytyksiä. Ja sitten, en tiedä. Janne tosissaan pääsee nyt yhdeltä jo töistä. Ja mua siis harmittaa ihan älyttömästi. Mä aikaisemmalla vlogilla puhuin, että me ollaan jouduttu meidän neuvola-aikoja vaihtelemaan paljon. Mutta lähtökohtaisesti niitä neuvola-aikoja on, siis ne on tosi huonoja. Silleen, että käytännössä, jos toinen vanhemmista käy töissä, niin en mä tiedä, mikä työ on semmonen, no joku yrittäjä ehkä, mutta silleen, että toinen vanhempi pääsisi kans sinne neuvolaan. Jotenkin musta tuntuu, että nytten Nuutin kohdalla, niin siis ei millään ensinnäkään meinaa saada aikaa, saatikka semmoista aikaa, että Janne pääsisi sinne. Se vähän harmittaa. Mutta sitten toisaalta meillä on nyt kaksi lasta. Noona tarvitsee huomiota ihan yhtä lailla, jos ei enemmän. Niin sitten tänään, kun minä käyn Nuutin kanssa siellä neuvolalääkärissä, niin isillä ja Noonalla on spessuaikaa päiväkodin jälkeen. Mä veikkaan, että he menevät leikkipuistoon. Mennäänkö me leikkimään kanssa? Hei! Hei! Voisit syödä vähän ennen lähtöä, niin tuu näläkä. Nyt lähdetään Nuuttipojan kanssa neuvolaan. Mä ehdin tuossa syödä vähän. Siis täällä ei olisi aurinkoista, mut I need glasses. Me ollaan 5 minuuttia etuajassa, mutta mieluummin vähän etuajassa kuin myöhässä. Mitäs meidän plus 1 kilo, plus 5 senttiä? Oikeesti, olen järkyttynyt. Otetaanko vielä? Onko noina valmis kohta? Tänne näin. Vähän jotain killiin. Hienosti. Tässä on mulla oma kärry. Niin, kuka siellä nyt on? Ei ole nyt juokkeen. Just pysy pystyssä. Me tultiin Nuutin kanssa nyt kotiin autolla. Janne ja Noona tulee rattailla. Se on semmonen terä. Just noin. Toi on semmonen kynäs, mitä voi pyyhkiä sillä toisella päällä. No mitä sä alat touhuun? Saitko sä sen käännettyä? Joo. No niin. Ai ai ai, koko perhe.
Katsoppas Noora, kuka tuolla ulkona nyt on. Kuka näkyy? Säkin voit katsoa. Kaveriku. Halo, onko ketä sisällä? On hyvä. Moi! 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 Ei muista. Eikä muista. Moikka moi! Moikka moi! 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 Onko hyvän näköinen? No on hyvän näköinen. Onko isosti? On isosti. Janna tekee Westman-hommia. Kohta mennään saunaan. No on innostunut lukemaan tuolla huoneessa ja Nuutti rauhoittu tuohon tyynyn päälle, kun se keksi peilin. Ja mä yritän edelleen saada tämän kaavi juotua. Silleen, että siihen jää sellainen valkoinen raita tolle. Vähän ylemmän. Just se voi olla vähän pienemmän. No joo, se on tosi hyvä. Tosi hyvä. Niin, Nuttikin sanoi, että tosi hyvä. Onko se vihreä semmoista hyvä? Joo. Kyllä.